See what kind of magic we are doing in Helsinki sailing club. Ah! But what are they doing there if we are doing that? You know, that's a question, that's a big question. Joona Ovila on tuosta Jyrkäntien puolesta välistä ja Eero Järvelä on myöhemmin radalla. Väliaino kertoo, että ei ole tullut kärjistä. Sitten lähti Kasper Päästön. Hän ei ole Jesperi Kemppainen ja sitten Oskar Kuttakin. Otetaan Eetu tuolta maaliin. Vähän yli jää kärkeä tässä vaiheessa. Nyt tuli hyvä väliaino Kasper jostaa kahdella kotiin. Kasper Päästön on hyvä. Ja nyt on Jesperi Kemppainen. That's what we should do more, yeah. Tämä on päättynyt, on tärkeää.
Thank you.